Tää on lämmintä. Ei voi olla, koska mä otin sen juuri jääkaapista. No se on kuitenkin lämmin. Hei, viittasitkö ihan vaan? Mulla on aivan mielettömän kipeä selkä. Miten mua vetää tää issiashermo jotenkin, teksä ihan tästä niinku pakarasta tänne nilkkaan. Ai! Tosikin. Ai! Meni helvetiin. Meni hyvin. Moi! No. Oho. Missä sä viivyit? Mitä? Missä sä viivyit? Mulla on kauhea nälkä. No, kun mulla vähän kato kesti, kun en mä pystynyt... Mitä? Käsi alla. Ante. Anna käydä. Istu mun käden päällä. Joudun vetää sitä. Älä sano heti sitä nälkää. Sano se sit siinä Niin vasta siinä vähän myöhemmin. Joo. Ja saa mennä. Siitä. Ole hyvä. Moi! Noin. Missä sä viivyit? Mitä? Missä sä viivyit? No kun mulla vähän kesti, kun... Mitä? Naurattaa toi, kun toi tulee. Ollaan vähän hiljempaa. Mennään matalalla, mutta tässä on suoraan tonne järvelle. Joo. Tyy alemmaksi vai? Niin. No miksi, minkä takia? No sen takia. Minkä takia? Suoraan Miten tuohon tää- järvelle. Mikä tää hinta oli? 21,3. En mä juo kahvia ollenkaan. Olkaa nyt hiljaa. Tulkaa tänne. Tää on suoraan järvelle, niin kuin näette, ollaan vähän matalempana. Niin. Minkäs takia täällä tällainen pitää? Tässä on tää esikoistyttären kanssa ollut karmeita ongelmia tän Suskin kanssa. Kato, kun se semmoisella metrisellä teräsputken pätkällä pahoinpiteli sen isäpuolensa kylmiössä. Niin ei tässä mitään huvittavaa. Ihan hirveä. Siis oot naurattanut. Ollaan vähän matalempana. Tää antaa suoraan järvelle, pitää olla vähän alempana. Katsotaan hetki aikaa. Näytän tän esikoistyttären Suskin kanssa ihan karmeita ongelmia. Se on mikä siinä Joo, niin käynyt käy oli se. oikein? Sano nyt. Kato, se semmoisella metallisella metrisellä rautaputken pätkällä pahoinpiteli isäpuolensa tuo kylmiössä. Hintaa, viikkohintaa. Ai. Toi ei pysy. Ei se pysy. Jo vasta syntynyt voidaan kietoa kohtuasennossa liinaan. Näkemiin. Onko sä käynyt parturissa? Unohdetaan se, en mä pysty sitä sanoa. Onko sä käynyt parturissa? Oh. Mä katsoin, sä näytät ihan noosikselta. Tää on Miina. Miltä? Miksi mun piti tämmönen... Se joku elukka. No mä etsää sitä. No niin, nyt. Noniin. Ja saman tien alkaa hyvä. Onko sä käynyt... Mä just katsoin tota kauheeta tyydytä. Elää ihan omaa elämää. Tukkas parempi kuin mä en katso. Muovia. Onko sä käynyt parturissa? Oh. No mä katsoin. Näytät ihan oasikselta. Mitä? Ne etsää sitä tiedä. Tiedähän. Se on se uusi vähe, joka tulee keväällä tuohon Särkäneen. Mitä? Oasis. Anna olla. Arvaa paljon maksu. No, 12 markkaa. jostain syystä se huomaa. Mitä? Siis mitä helvettiä? Tää on haulikko. No kai mä nyt sen näen, mutta minkä ihmeen takia sä ostat mulle haulikon? Hei, se Skiitti on mun maailmanmestari, se on nainen. Joo, mä en ainakaan tota käytä. Susta tulee maailmanmestari. Joo, kiitos ja näkemiin. En tiedä. Heitä anteeksi. Ei mitään. Ei mitään. No niin, Jari! Meillä on nyt herkutteluhetki, Jari. Noniin, otas tosta nyt paperia, niin sä pillaa heti sun puserolle. Noniin, mees nyt sinne päin. Noniin, Jari. Mitä susta nyt tuntuu? Kaduks sä yhtään? Onko sä miettinyt näitä asioita yhtään? Ei sun tarvitse mitään sanoa, jos sä et ole valmis. Sä voit soittaa mulle koska vaan. Mä puhun sun kanssa, Jari, aina. Aina puhu. Aina voit tulla juttelee. Ihan oli kellonaika, Jari, mikä tahansa, niin aina saat tulla. Mut kyllä musta kuitenkin olisi kiva kuulla, että kaduks sä yhtään? Onko sä miettinyt näitä asioita näinä viikkoina yhtään?
No, eikä kissa kiele vai joku jäätelö niin hyvän makune, Jari? Anteeksi. Kauheeta, mitä... Jatka. Joo, hyvä. Pokka, tästä lähtee. Ei lähde. Minuutti vielä. 10 sekunnin kuva. Niin, toi on vetänyt jo 2 minuuttia. Eiköhän me olla tässä. No. Joo, onko hyvä? Oh. Ai! Sä et jaksa näin myöhään. Meillä alkaa mennä niin myöhäiseksi, että ihan voimaton pois. No jaksatko sä ylös asti? Huomaa, että ei jaksa löydy sulla. Ei. Iltaa. Hyvää lauantailta. Jo ilta tullut on. Ei kai saunasta vaan kuulunut liikaa ääniä. Toi nauraa. Niin kauan saa kimppuun. Se maksaa 450 yksi purkki. Onko järkeä? No, voi kysyä niin monesta muustakin asiasta. Joo, mutta toi on ihan ylimääräinen. Esimerkiksi. Iltaa. Jo Ilta tullut on. Nursoo ei kyllä nukkuu. Ei kai saunasta vaan kuulunut liikaa meteliä. Mistä? Saunasta. Yritimme Ootteko sä ollut saunassa? hiljaisessa. Joo, käy. No siksikö teillä on ollut kylpytakit päällä? Ei sieltä mitään. Hyvä sauna taloyhtiö. Rouva on pieninpäin. Joo. Niin näinhän se on ollut jonkun aikaa jo. Minulla on se tiedossa. On kyllä kuultu aamupahoinvoinnin. Ja sä et aio taaskaan puuttua tai mitenkään. Niin, etpä tietenkään. Mitäs sinä? Mutta miksi rouva nukkuu kyljellään ja patteriin seinän puolella? Mistä te sen tiedätte? Minä tiedän sen siitä, että tiedättekö, että navan kohdalta tämä iho on hiukan ohuempaa kuin muualta. Ja vauva potkii navan kautta patteriin. Jydynkkä. Kuuluuko se teille? Kyllä. Vauvan puhe kuuluu patterista minun korviin. Sehän on hassu. Ota posku. Niinkö se sanoi? Kyllä. Aika hyvin sanottu. On se kyllä... Voitteko nukkua selällä? Se onkin nyt kyllä hyvä, että ei nukuta niin lähellä patteria. On. Juha, tuletko sisään? Eikä lämpö muuten. Liika lämpö ei tee hyvää. Tulee atopinen iho valta. Älkää tuulista väliin. Minulla ei ole lapsia. Minulla on ollut ajokoira. Minä käyn vaan pakastemansikoita nopeasti laittamassa pakastimeen. Saunassa ollut? Ei, minä kuuntelin kotona niin Eero Raittinen Greatest Hits. Oletteko ollut saunassa? No ilmanko teillä on pyjamat päällä? Niin. Sepä se. Kyllä. Nyt löi ihonkin. Ihan hyvin tähän asti. Juha, hei. Mäkäs saan nukuttua tää. Anteeksi. Jonkun nukuttaa. Anteeksi. Ai! Mulla on keuhkot vaan niin lytyssä, kun ottaa jotenkin tän peppu painaa. Hei, koita nyt nukkua. Ei tästä tuu mitään, jos ei täällä kukaan. Ainakin mun on nukuttaa. Onks ne hyvä?